Katsotaan, miten ratkaistaan Sini-yhtälö. Esimerkiksi Sini x on 0,8, eli Sini meillä on y-koordinaatti 0,8 tässä. Eli katsotaan, että toi on noin 53 asteisen kulma. Eli 100 x on yhtä suuri kuin 53 astetta. Lisäksi me voidaan päästä samaan pisteeseen, jos tehdään kokonaisia kerroksia. Eli jos tehdään lisäksi 360 astetta, tai 2 kertaa tai 3 kertaa, eli n määrä 360 astetta, eli n on kokonaisluku. Sitten katsotaan, että myös tämä kulma toisessa neljänneksessä, toi kulma, sillä on myöskin sama Sini 0,8. Eli miten se kulma voidaan laskea? Symmetrisyyden vuoksi toi kulma on myöskin 53 astetta, eli se punainen kulma on 180 astetta miinus 53 astetta. Eli saadaan sitten 127 astetta. Ja plus taas kokonaisia kerroksia, plus 360 astetta kerta n. Ja tähänkin lisätään se. Ja n on kokonaisluku. Eli meillä on monta ratkaisua. Eli sitä kirjoitetaan tällä tavalla. Sitten katsotaan, miten laskimella voidaan laskea. Eli laskimeen komento arc_sin ja siihen sulkeisiin laitetaan 0,8. Eli jos meillä on tässä asetuksessa radiaani, eli saadaan vastaus sitten radiaaneina, eli 0,927. Eli kirjoitetaan x on noin 0,927. Ja lisäksi kokonaisia kerroksia nyt radiaanina. Kokonainen ympyrä on 2pi. Eli saadaan 2pi n. Sitten meillä on taas toisella puolella toi kulma. Miten sen lasketaan? No tästä me saadaan pi ja pi miinus. Kirjoitetaan pi miinus 0,927 plus 2pi n. Eli toinen ratkaisu on sitten voidaan taas laskea laskimella. Eli pi tästä löytyy miinus 0,927. Eli saadaan noin 2,21. 2,21 plus 2pi n. n on kokonaisluku. Eli vastauksen me kirjoitetaan molemmat vastaukset. Eli x on noin 0,927 plus 2pi n. Tai x on 2,21 plus 2pi n. n on kokonaisluku. Eli näin voidaan laskea ja sitten radiaanina. Laskimella me voidaan laskea myöskin asteina. No sitten me tarvitaan tästä paina D-nappain ja taas kirjoittaa arc. Sin ja sulkeisin 0,8. Eli saadaan 53 astetta. Eli just mitä me tehtiin tässä. Seuraavaksi katsotaan, miten se lasketaan GeoGebralla. Se on pikkusen erilainen. Eli avataan GeoGebralla kasvaskin. Ja GeoGebralla komento on arc_sin. Arc_sin kirjoitetaan asin. Eli asin. Ja sitten laitetaan tuohon 0,8. Piste ei pilkku. Sitten se antaa tarkkana arvona. Jos halutaan sitä likiarvona, sitten me saadaan toi vastaus. Mitäs tehdään, jos me halutaan laskea sen nimenomaan yhtälö, että se näyttäisi myöskin ne kaikki ratkaisut. Sitten me voidaan kirjoittaa tähän yhtälö. Sin sulkeessa x
on yhtä suuri kuin 0,8. Ja sitten painetaan toi yhtä suuruusnappai. Sitten se antaa vastaus tuosta. Tarkkana arvona, jos me halutaan likiarvona, sitten se antaa likiarvon. Eli tuossa on se 0,927 ja tuossa on 2,21. Näitä lukuja me laskettiin ja se muutti myöskin pi-likiarvoksi, mutta näin ei kirjoitetaan, vai vastauksen kirjoitetaan siihen niin kuin 2 pi. Eli otetaan toi sitten malliksi tuohon myöskin meidän ratkaisuun. Eli, mutta kun kirjoitetaan vastaus, kirjoitetaan, että x on yhtä suuri kuin 0,927 plus 2 pi n, tai x on yhtä suuri kuin 2,21 plus 2 pi n. N on kokonaisluku. GeoGebra käyttää eikä n vain K1 tai K2, mutta sitä ei ole meille väliä. Me käytetään usein n. Eli yleisesti, miten ratkaistaan yhtälömuotoa sin x on yhtä suuri kuin alfa. Eli aina pitäisi muistaa, että x on yhtä suuri kuin joku kulma, eli vaikkapa laitetaan x0 plus 2 pi n, ja sitten toisella neljänneksellä on kulma, joilla on sama sini, ja se lasketaan pi miinus tämä kulma plus 2 pi n, jossa n on kokonaisluku. Ja se kulma voidaan myös aina laskea laskimella, ja esimerkiksi GeoGebrallakin voidaan laskea komennolla a sin d. Se tuli niin kuin asteina, tai a sin tuli radiaanina. Jos halutaan asteina, laitetaan tähän luku vaikkapa 0,8. Eli saadaan vastaus asteina, jos meillä on noin merkki, tässä näkyy. Jos meillä olisi niin kuin tarkka arvo aktiivisena ja taas kirjoitan arg, toi a sin d, niin GeoGebra näyttää tarkana arvona. Mutta jos mä painan nyt se likiarvo, se muuttaa se heti radiaaniksi. Eli pitäisi palauta takaisin ensimmäiseen rivin ja paina enter. Sitten se muutti sitä asteeksi. Okei, katsotaan muutama esimerkkiä. Ensimmäinen yhtälö sin x on yhtä suuri kuin miinuspuolikas. Käytetään yksikköympyrä avuksi. Eli miinuspuolikas on tästä. Eli me tarvitaan sitten kahta kulmaa. Eli nyt me tarvitaan muista ne tärkeimmät sinin arvot. Eli jos sitä muistaa, niin heti voidaan määritellä, että tämä kulma on miinus 30 astetta. Ja sitten vastaavasti tämä kulma on pi miinus 30 astetta. Eli miinus 30 astetta tai pi jaetuna 6. Eli kirjoitetaan ratkaisu. X on yhtä suuri kuin miinus pi jaetuna 6 plus 2 pi n. Tai x on yhtä suuri kuin pi miinus pi jaetuna 6 plus 2 pi n. Eli tästä me saadaan plus, eli 7 pi jaetuna 6 plus 2 pi n. N on kokonaisluku. Sitten katsotaan seuraava tehtävä. Taas laitetaan yksikköympyrä avuksi, mutta ennen kuin me käytetään se, me tarvitaan se muuta muotoon sin x on yhtä suuri kuin joku luku.
Eli siirretään ensin -3 toiselle puolelle, eli lisätään 4 juuri 3 molempiin puolien, saadaan 2 sin x on yhtä suuri kuin 4 juuri 3. Sen jälkeen tehdään jakolasku 2, eli sieltä saadaan sin x on yhtä suuri kuin 4 juuri 3 jaetuna 2. Eli taas me tarvitaan muistaa, että se on kulma 60 astetta. Eli jos sitä ei muista, niin voi käyttää taulukokirja, sieltä se löytyy. Eli kirjoitetaan sitten x on yhtä suuri kuin 60 astetta, on se pi jaetuna 3. Eli pi jaetuna 3 plus 2 pn. Ja sitten toinen kulma, aina muistetaan, että tuli symmetrinen kuva. Eli näin päin. Eli saadaan tai x on yhtä suuri kuin pi miinus pi jaetuna 3 plus 2 pn. Tai voi heti kyllä älyä, että kyseessä on 2/3 pi ja kirjoita se heti vastaukseen. Eli tässäkin meillä on tämä ja tämä kirjoitetaan ratkaisuun tai vastaukseen. Sitten seuraava, määritellä yhtälön välillä 0,2 pi olevat ratkaisut. Okei, eli ensin taas muutetaan tuttuun muotoon. Sin on yhtä suuri kuin joku luku. Eli saadaan sitten 4 sin 2x on yhtä suuri kuin 2. Sitten tehdään jakolasku 4, ja tästä oli plus 2. Saadaan sin 2x on yhtä suuri kuin 2/4, eli se on 1/2. Ja taas me muistetaan, että 1/2 on sen kulma pi jaetuna 6. Eli jos tarvitaan sitä yksikköympyrä aluksi, niin se olisi tuolla kulma. Eli kirjoitetaan muista se 2x. Eli 2x on yhtä suuri kuin pi jaetuna 6 plus 2 pn. Ja sitten toinen kulma on sitten tässä. Eli kirjoitetaan, että 2x on yhtä suuri kuin pi miinus pi jaetuna 6 plus 2 pn. Sen jälkeen vasta tehdään jakolasku 2, koska me halutaan saada pelkä x. Eli x on yhtä suuri kuin pi jaetuna 12 plus pn. Ja tästä saadaan ensin 2x on yhtä suuri kuin 5 pi jaetuna 6 plus 2 pn. Ja sen jälkeen tehdään jakolasku 2. Eli x on yhtä suuri kuin 5 pi jaetuna 12 plus pn. Eli n on kokonaisluku. Sitten mitä me tarvitaan tehdä? Me tarvitaan valita kaikki arvot, jotka kuuluvat tähän väliin 0-2 pi. Eli mitä me tehdään? Me sijoitetaan tähän ennen paikalle 1, 2, 3 ja niin edelleen siihen asti, kun se ylittyy sitä 2 piitä. Eli laitetaan ensin 0. Jos laitetaan 0, niin me saadaan pi jaetuna 12. Jos saadaan 1, voidaan kirjoittaa vähän selkeämmin. Eli tähän on x, n ja x. Jos n on 0, x on 2, pi jaetuna 12. Jos n on 1, saadaan pi jaetuna 12 plus pi, eli 13 pi jaetuna 12. Se on vielä alle 2 pi. Ja sitten jos laitetaan 2, saadaan pi jaetuna 12 plus 2 pi. Eli se ylittää 2 pi, eli se ei kuulu. Sitten meillä on vielä toinen kaava. Eli tässä, jos n on 0, saadaan 5 pi jaetuna 12. Jos n on 1, saadaan 5 pi jaetuna 12 plus pi. Eli 17 pi jaetuna 12. Ja kun sijoitetaan siihen vielä
2 n paikalle, saadaan 5 pi jaetuna 12 plus 2 pi, se ylittää 2 pi, ei tarvitse laskea, se ei kiinnosta meitä. Jos meillä on kulma annettu vaikkapa negatiivisen kulman avulla, muista myöskin, tai väli on kuulu negatiiviset, muista tarkistaa myöskin negatiiviset n, eli n voi olla miinusmerkkinen. Sitten katsotaan, miten se saadaan laskimella, eli tehdään se GeoGebralla, eli kirjoitetaan tähän meidän yhtälö. Komennolla ratkaise. Ja sitten laitan sulkeisiin 4, 2x, 4 sini, 2x, miinus 2, yhtä suuri kuin 0. Ja sitten laitan pilku ja sitten kirjoitan väli 0, pienempi tai yhtä suuri. X ja sitten taas pienempi tai yhtä suuri. Meillä olisi 2 pi. Ja painan sitten enter. Se antoi mulle liikiarvoja. Koska mulla on se liikiarvo tässä aktiivisena, mä korjan nyt tarkaksi arvoksi. Laitan takaisin ja painan uudestaan enter. Se sitten antaa tarkoina arvoina. Ja tähän mä oon tyytyväinen. Otan tästä kuvan kaappauksen ja kirjoitan siihen, mitä mä tarvitsen laittaa. Eli otan vielä toi kuvan kaappaus, että näkyisi, mikä on aktiivinen nappain. Eli laitan tuohon komentona. Eli näin se menee.